No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille, se on suultuilla tänään. Nyt tällä kertaa aloitettaisiin, jatkettaisiin Sly 3, Konnien kunnia Sly 3 Honor Among Thievesin läpi peluta. Ja tosiaan viime kerralla tehtiin sillä Murraylle, Bentleylle ja Slylle ne tehtävät, ja tehtiin se yksi aivan paras keikka oli tuo, se kun saatiin takaisin Murrayn rakas eli hänen autonsa, ja siinä oli Penelope mukana, hän auttoi, ja sitten pandakunku tuli tonne ja mä liikutui itsekin, kun se oli silleen, että oisinpa itsekin ollut samanlainen kuin sinä virtahepo, kun tyttäreni vietiin. Mä vaan olin silleen, oh god, tää on paras tehtävä ikinä, jotenkin paras vaan. Oli vaan niin liikuttava, jotenkin niin monipuolinen hauska tehtävä, ja tossa tuli yksi just, miksi mä pandakunkusta esimerkiksi tykkään, yksi hyvä hahmo ja helppo bossisla hykkösessä. Ja moi Karmelita. Ja sitten viime kerralla oli Bentleyn diaesitys ja sitten Chao kävi pöllimässä hänen tietokoneensa. Nyt meillä on seuraava tehtävä, kannettavan takaisin saanti, jos seuraavaksi. Ja ennen kuin me mennään, niin mun on ihan pakollinen mainostus taas tehdä. Eli suosittelen kaikille, että jos et ole vielä, niin menette tuonne mun kuvaukseen ja klikkaatte sieltä Discordin linkkiä. Jos ette omista Discordia, niin se on niinku Skypen tapainen semmonen jutteluserveri, mutta siellä ei vaan käytetä mitään facecam-kameroita, vaan siellä ihan mikillä mennään. Se on semmonen juttelukanava. Tosi helppo, simppeli. Pitää vaan sähköpostilla ja salasana rekisteröityy. Todella toimiva palvelu. Mulla on siellä tosiaan omaa Suolu-chat-nimellä oleva. Löytyy kuvauksesta linkki. Sitä kun klikkaatte, niin pääsette liittymään Suolu-chattiin. Ja sinne saa tulla ihan vapaasti juttelemaan mulle tai muille. Siellä on tällä hetkellä ihan kivasti porukkaa. Okei, 20 ihmistä kun meitä on noin siellä, mutta muutenkin. Ja kyllä, sinne saa ihmisiä tulla juttelemaan ja muuta kysymään videosta tai muuta, jos tulee jotain muuta. Että mieluusti vastaan siellä sitten. Se Discord on oikein kätevä nyt, niin kuin varsinkin kun uusi tietokone ja tälleen. En tiedä kuuletteko tuolla isä puhuu taustalla melkein puhelimella, en tiedä kuuluuko se tänne asti, mutta niin suosittelen sinne Suolu-chattiin liittymään, se on oikein mukava paikka, se on ilmainen ja sinne pääsette liittymään joko Twitchin kautta, jos striimessä, siellä on linkki löytyy, tai sitten kuvauksesta nykyään, slide-videosta alkaen löytyy se Discordin linkki myös. Suosittelen ehdottomasti liittymään. Ei ole pakko, mutta tää on tämmönen mainostus edelleenkin. Ja joo, lähdetään jatkamaan Sly 3. Ai että on kyllä mukava kuvata nyt lomalla, kun on niin levänneenä ja muutenkin mukavat fiilikset tältä lomalta ollut, kun mä oon vaan kuvannut paljon videoja. Jutellut paljon Discordissa itekin yhden parin tyypin kanssa tai yhden tyypin kanssa ja se on tutustunut uusiin ihmisiin Discordissa. Senkin takia se on myös mukava, että siellä välillä saataan sitten ottaa katsojikin mukaan, jos mä striimaan. Joo, mennään tekemään Bentleyn kannettavan takaisin saanti tehtävä. Saun koneen on oltava täällä jossain. Ihan turha hiippailla. Hoidetaan homma kotiin. Niinpä, mitä turhia. Etsitään se. Täällä on tietokone. Todennäköisesti tarvitaan käyttöä. Hei Sly! Mä löysin hänen koneensa! Tämä on helppo nakki! Easy GG. Suojaus. Ei hätää. Niinpä. Okei, ainakin helpolla alkaa. Hei, tämän mä muistan jostain syystä tämän kohan. Muista aina nää ikävät reunat näissä. Mä en tiedä, onko tää ollut... Ei kun niin, tässä on tää bossi. Sinut tuhotaan. Hänellä on puolustusavatar. Oh god. Joo, tämän takia mä muistan, että tässä on tää paha bossi. Mitä? Tässä on tää... Tässä on tää paha bossi ja nyt tulo... Isä vaan juttelee puhelimeen, lopeta se. No niin, kiitos. Mutta tässä on tää paha bossi, minkä mä muistan jotenkin ikuisesti. Chaon bossi.
Apua! Oh, tulee! Kuole. Eikö niin, meidän pitää vielä hoidella tää, että ennen kuin päästään sitten... Ennen kuin päästään tuonne noin. Tää vaatii jonkun verran riski. Joo, mä muistan tää kyllä helposti. Tää on... melkein kuolti. Ahaa! Mä taisin löytää jotain! Täällä mainitaan salaisesta käytävästä rukouskellon läpi. Sitten kävelystä taivaan poikki. Kuuletko sä, Sly? Mä olen matkalla kellolle. Paras ottaa kuru matkaan. Haiskahtaa hänen hommaltaan. Joo, heippa. Ei, mä kuvaan nyt video. Onko sulla ideoita tähän kävely taivaan poikki juttuun? Wow, uskomatonta! Tietenkin, jos sun pitää kiivetä reppuselkään, että emme putoa, siitä vaan. Mä en rakasta kuoleman pudotuksia. Joo. Tämmöstä on vähän kuin osuus kotona. Varsinkin mun huone on tässä ihan ulko-oven vieressä, niin kaikkea nyt kuuluu. Ja nyt isäkin lähti jonnekin jumppaan. Oi voi, tekin kuulitte tuon, enkä mä tiedä, jaksanko mä tota editoida poiskaan, että... RIP! Mutta kun ne ei vaan välttämättä ymmärrä, mitä tää videon kuvaaminen on. Varsinkin kun nää äänet kuuluu näin herkästi. Ja välillä tungetaan tänne muun silleen, moi, mitä menee? No ei se mitään. Tää on hauskaa homma. Ei hitsi, mutta tuleeko meillä... Oh god. Onko se nyt mitä mä luulen? Siis tää on vaan niin hauska. Kuru on varsinkin tämmönen kunnon OP. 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 OP-hahmo. Että tää vaan niinku vetää näitä esineitä ja vartioita tuolta alhaalta. Uju. Apua. Help. Hei. Kiitos. Onks sun muuten tippunut meidän perässä? On. No muuten sinne tippuu. No eihän tämä... Voimat nyt riitä loputtomiin. Okei. Okay. Tää menettikö se puolet tosta? Damn. Mutta niin, semmoista se on, kun se asuu sitten kotona. No, sen mä kyllä kestän. Ei mulla... kiirettä on minnekin. Tulkaa kaikki mukaan. Hoho, on ollut kyllä mukava kuolta slaita lomalla. Teki kuulette varmasti mun äänestä, että mä oon jotenkin pirteempi. Normaalisti mä oisin semmonen, mitä täällä tapahtuu. Hirveä väsyneen. Ja kiitos, Kuru. Siitä vaan, lepää vaan jos haluat. Mä pusken eteenpäin ja etsin Zaon. Mä saan outoja lukemia. Haluatko sä pukea optimointilasisi? Hauska fakta. Haluatko pukea optimointilasisi? Tässä vaiheessa Pleikkari 2 on 3D-lasi tehtävä. Kyllä. Taas se tuli. Kuuluisa Sly Cooper, sinä ja pikkukoplasi näköjään pystyitte seuraamaan jättämien jälkiä. Tulet pian huomaamaan, että olet avuton ilman ystäviäsi. Mä en häpeä ystävieni apua.
Kuka tarvitsee ystäviä, jos on palvelijoita? Kuka tarvitsee hellyyttä, jos saa tottelevaisuutta? Miksi yritän vakuutella sinua, kun voin tuhota sinut? Tässä pyhässä metsässä on käyty taisteluja läpi aikojen, kun esi-isäni murskasivat tielleen asettuneet, etkä sinä tule olemaan poikkeus. Bentley, kuuletko sä tän? Mistä hän höpisee? Mä olen kuullut noista taistelukentistä aiemmin. Aikaisemmin käytettyjen taisteluiden energia vahvistaa ottelijoita, mikä mahdollistaa pitkät hypyt. Sun pitäisi pystyä hyppäämään areenan yli yhdellä loikalla. Lisäksi sä kai pystyt vaihtamaan suuntaa hyppäämällä ilmassa. Höpötys riittää, Cooper. Käy kimppuun ja valmistaudu tarinasi jälkikirjoitukseen. Tosiaankin... Tosiaankin... Sly... Nyt päästään... Joo, tässä jaksossa meillä on Zaun hoitaminen mielessä. Tää olisi yksi bossi, mistä mä sanoin aikaisemmin, että tää on ollut vähän tämmönen... ikävämpi. Boom! Ja sitten pitää... Tässä on tarkoitus tälleen lyödä sitä, että välillä... Miten se tonne teleportasi? Tässä on tälleen tarkoitus sitten niinku... kääntyy ja... sitten ampua, tai ei ampua, kun lyödä sitä välillä. Off, ui, nyt oli lähellä. Ja meillä on puolet elämistä menetetty. Tää ei oo hyvä alku. Mutta ai niin, me menetettiin se, kun me siellä gurun kanssa mentiin. Yeah, siitä sait. Kyllä, Zaun taistelu. Tää on semmonen ikävä bossi. Tää on niinku oikeesti semmonen aika ikävä mun mielestä. Ja vähän haastava ja vaikeakin. Oh god. Apua. Ciao. Täällä mä olen. Offu. Tossa ei ollut järkeä. Ja mä en osun siihen. Ja kohta kuolen. Ja liian pitkä loikka. Tules tänne. No ei sitten. Tää on silleen myös vaikea tää kohta, kun... tässä on vaikea osuttaa. Ja nyt mä kuolin. No ei se paljon menet. Zao kukisti Cooperin suvun. Sukumme hallitsee. Paina kaksoishypyllä suuntaa ilmassa! Ja liian aikaisin. No onneksi meillä on nyt täydet helti, tää helpottaa ja mua ja kaikkia huomattavasti. Oufu. Tää on vaikea niin kun välillä arvioida. Juuri tätä tarkoitin, nyt meni liian myöhään. Vaikea arvioida näitä Zaun liikkeitä välillä tässä. Ei. Ja nyt mä hyppäsin, meni johonkin ihan perselle. Yes. Siitä sait. Tää on kyllä... Slain keppi aika kätevä vehje. Apua. Oho, älä tuu tänne. Boom! Mitä? Jaha. Vai tämmöstä peliä? Mä mun mielestä melkein osuin siihen. No ei sitten. Uusi yritys. Joo, tässä meillä tulee menemään hetki. Tässä bossa. Mutta se on. Tähän jaksoon käytetään tämä aika. Pop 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 poing. Ja pisteet kotiin Sly Cooperille. Ooo, yleisö hurraa. Oh my god. Apua. Hei, elä osu. Yeah. Vielä tätä muutama iskulla. Tää on kyllä kova bossi, nyt kun miettii oikeesti. Kohta näette miksi. Boom! Ja vielä yksi isku. Kaboom! Sinne meni.
Palaa ja kestä kuin mies! Hyvin tehty, arvoisa häävalokuvaaja. Vakuuttavaa, että kestit näin pitkään. Lopeta tämä, Zhao. Vapauta Jinkunkku, niin voimme lopettaa. Ei! Jinkunkku on minun! Jälkeläisistämme tulee mahtavia hallitsijoita. Pandakunkku oli aikanaan loistava. Zhaon nimen alla uudesta kunkkujen sukupolvesta tulee voittamaton. Mutta hän ei halua naimisiin kanssasi. Hän on nainen. Hän ei kykene tekemään päätöksiä. Kun suostuttelin hänen isänsä meditoimaan, tytär oli kypsä poimittavaksi. Mä olen kohdannut monta pahaa miestä, mutta sä, herra, oot pahin. Voi, tämä on vasta alkua. Tähän asti olen säästellyt voimiani. Mutta nyt... Nyt saat maistaa Zhao-suvun muinaista mustaa magiaa! Oi ei, tästä ei hyvää seuraa. Niin, tätä mä tarkoitin. Hän on sitkeä kaveri, koska hän on nimittäin täällä... Me jatkamme vielä taistelua täällä alhaalla. Tuo ei ollut vielä mitään, jos jotkut luuli. Mutta tässä... Mä oon huomannut, että tää teho jotenkin parhaiten. Kattokaa, eihän se kerkeä tehdä mun hittiäkään, kun mä kerkeä iskeä sitä. Easy. Tää muuten toimi. Oh god. Kattokaa. What the fuck? Ei tää voi toimi. Mitä? Oh god, nyt se saa iskua. Mitä? Ei oo totta. Ei oo totta, sillä me kuolti. Zhao-suvun mustaa magiaa ei voi pysäyttää. Ei oo totta, me kuoltiin ihan lopussa. Oh. Suolu facepalm. Siis tähän toimi tää taktiikka, kattokaa. Eli kolmio, ympyrä, tätä mä just tarkoitan tällä. Varsinkin tää liike on mun mielestä, taitaa olla mulle kaikista, mä tykkään tästä liikkeestä eniten. Kolmio, ympyrä, varsinkin kun se on puskettu. Mitä ihmettä, käyttäkääs muutkin tätä taktiikkaa tässä, boss. Mähän äsken sai hoideltua tällä taktiikalla. Se ei kerkees noita sen kätyreitä kutsumaan. Okei, nyt se kerkes. Karkuun käsiä. Käsi. Eläpäs kutsun niitä. Oh god, ei tätä lohi kärmettä. Ei. Elää kutsu sun käärmeitä. Sä kutsut käsiäkin. Okei. Okay. Ei oo totta, me oltiin niin lähellä äsken hoitaa sen, ja sitten mä menin kuolemaan. On mä aika hyvä kyllä. Nyt se kutsuu käsiä. Käsi. Ai että, sä oot ihana bossi. Okei, mun pitää tälleen mun pitää toimia ennen kuin se kerkee toimia. Mitä? Kohta. Se oli siinä. Ei kun nyt. Boom. Olipa helppo. Nyt se on hyvä taktiikka mulla. Sinä voitit tämän ottelun, mutta sota jatkuu. Vie turha tietokoneesi, se ei auta sinua. Jing pysyy luonani. Jing on henkilö, ei esine. Ja sori Kamu, mutta tämä päättyy nyt. Varo Zhaon mahtia. Keikka suoritettu. 29% saatiin tietokoneet takaa. Se oli kyllä, mulla oli hyvä taktiikka. 3-3 ympärä. Huhhuh, mikä taktiikka. Ja diaesityksen aika. Me onnistuimme saamaan varasverkkokoneen takaisin. Mutta jo laaditut suunnitelmat ovat nyt pilalla. Häät lähestyvät yhä ja Jinkunkku on Zhaon vankina. Niin, me vapautamme hänet, mutta se ei riitä, ei.
Tällä kertaa me pistämme pisteen tämän tyypin puuhille! Hän ansaitsee sen! Niinpä me viedään myös hänen aarteensa! Mihin me tarvitaan Murrayn vaunua? Valitettavasti sen akku ei kestänyt pitkää matkaa jään sisällä! Uuden hankkimiseen mä tarvin Sain apua! Eikä siitä tule helppoa, sillä kenraali on viritellyt turvallisuutta! Hän jopa lähetti kadulle musta magia lohikäärmeitä ja vampyyreitä! Meidän pitää tasoittaa tilanne ennen häitä! Sly, sä ja pandakurkku saatte kerätä ilotulitteita ja räjäyttää vampyyrien haudan! Ei hautaa, ei vampyyreitä! Kyllä. Kaikilla tehtävää löytyy ensi jakso ja täytyy sanoa kyllä, että tossa oli kyllä aika menevä taktiikka tuohon. Tuo oli, mä muistan, tuo oli tosi vaikea, kun mä tajusin käyttää tuota. Tähän on yksi syy, miksi se on hyvä. Kiinan operaatiopäivä 2. Kyllä. Tää on vähän pidempi maan. Ui, mä olisin mennyt Bentleyn tehtävä. Aika kuumutta. Mutta näistä voisin sanoa, näistä tehtävistä sen verran, että nyt en ole näistä ihan varma, näistä Murrayn näistä, mutta tuo, tää Slime, vampyyrien kuolema, tää Pandakunkun kanssa yhteistyötehtävä, tää on ihan paras, koska me päästään muistaakseni Pandakunkulla pelaamaan. Mennään sinne ja aloitetaan sieltä ensi jakso sitten. Tosiaan taidettiin näihin päästiin käsiksi. Kyllä, sellainen saos on aika paha. Ai niin, kattokaa. Mikäs me opittiin mut? Joo, eli tää on meidän superpörs, eli kolmio. Pieni, kolmio, kaksi kertaa, tämmönen sininen. Sitten kolmio, tänne taakse vetään sitten tämmönen superpyöriminen. Kolme kertaa kun vetää, niin jotenkin tosi siisti. Mistä nää varmaan kestää eri aikaa jopa. Testata. Joo, tää pyörii paljon kauempaa tossa. No totta kai, kun se on tehokkaampi. En itse asiassa tiedä, onko tuo sitten tehokkaampi oikeesti. Testata. Kuole. No, itse, se meni sinne. Hän meni uimaan. Vähän kylmä kyllä. Mäkin oon kyllä uimamiehiä 10 vuotta harrastanut uintia, mutta nyt ei pysty. Slaikaa ei kyllä kestä uintia. Uimista yhtä. Tulee heti kylmä Slaille. Heti tulee kylmää. Joo, päivän kysymystä pitäisi nyt miettiä. Ollaan niin lopussa, haetaan tuolta rahaa vähän. Pitäisikö mua keskikoneen jalokin? Mun pitää kyllä miettiä joku ehkä Slai-aiheinen kysymys. Olisi ihan jees myös. Kuitenkin Slaita nyt pelataan. Harvinaisesti, niin mitä? Mä oon kyllä Slaista aika paljon kysynyt. No kysytään tämmönen. Mikä on teidän lempipaikkanne Sly 3:sta? Tää nyt jo koskee Sly 3:sta. Mikä on teidän lempipaikkanne? Onko se tää Kiina? Oliko se Hollanti? Venetsia? Missä kaikissa maissa ollaan nyt oltu tähän asti? Mikä on teidän lempipaikkanne Sly 3:ssa? Ja nyt kun mä itsekin alan miettimään, niin sitten Australialla yksi paikka. Mulla lempipaikka on joko Hollanti tai se Australia Gurun paikka. Se musta paroni tai se Gurun paikka. Jompikumpi, eikö se ollut Australia ja sitten oli Hollanti. Jompikumpi on mun lempipaikka tässä. Olemat. Mä tykkään Gurun paikassa, ne hahmot oli jotenkin tosi semmosia badassia. Ja sitten siellä Hollannissa oli jotenkin niin ison kokoinen ja semmonen, en mä tiedä. Tuntuu, että se oli jotenkin niin monipuolinen. Se oli, no okei, nää kaikki kyllä avoimia. Mitä mä selitän. Mutta joo. Jatketaan tästä ensi kerralla. Muistakaa päivän kysymys siis, että mikä on täällä lempipaikkani? Sly 3:ssa. Lalalalalala. Moro! Mikä on täällä lempipaikkani tässä? Kertokaa ihmisessä kommentti. Haluaisin kuulla. Mutta joo. Minä olin Suulupelaa. Muistakaa tykätä, jos pitää kommentoikaa, jos asiaa tilatkaa, niin että tapahtuu ensimmäisenä. Ja
Muista katsoa kuvaukset, tärkeät linkit ja muut tiedot. Minä olin Suulu, Suulu pelaaja. Ensi kerralla tehdään nämä kolme tehtävää. Koitetaan tehdä. Linjoja pitkin, vaarallinen akku ja vampyyrin kuolema. Aloitetaan tällä parhaimmalla, koska miksi ei. Ensi jaksoon. Morista moi ja heippa.